kun vielä voit, niin laitamme pisteen tälle turhalle taistelulle. Tiedät kyllä hyvin, että en aio lopettaa ennen kuin vain toinen meistä on jäljellä. Ja luota minuun, kun sanon, että se et ole sinä. Sinä et voi voittaa, Galvatron. Sinä olet heikko, Brian. Pystyt hänen tuskin puolustautumaan. Tekisikö heikko näin? Optimus! Me tulemme, Optimus! Taas joudut ystäviesi taakse sen sijaan, että näyttäisit todellisen voimasi. Sinä et vieläkään ymmärrä. Minun ystäväni